Terve taas kaikille, se on Topi täällä ja tänään mulla olisi testissä tämmönen Fanta Grape, eli viinirypäleen makuinen Fanta. Katsotaan. Legendaarinen kaato ja korkkaus. Tai siis legendaarinen korkkaus ja kaato. Toistepäin. Katellaanhan minkälaista juomaa. On kyllä sinistä. Todella kummallisen väristä on. Ei oikein näytä tavalliselta. Jos näette. Tuommoista smurfinestettä. Entäs tästä muuttuukin vaikka smurfiksi? No mutta mennään tällä kertaa vaikka Koillismaan kautta. Maku on tosi tämmönen esanssinen, kaitaa vielä pikkusen. Ei oo kyllä mitenkään kauhia hyvää, että väri on tommosta oikein tommosta niinku liilaa tommosta. Tai siis niinku sinisen violettia, ei purppuraa, vaan semmoista niinku, jos nyt oikein olen värit ymmärtänyt. Mutta en mä kyllä tiedä. Ei tää kyllä silleen mitenkään kauhia hyvääkään oo. Mä oon ihan kädetön, mä en tiedä mitä mä annan tästä. Maistuu aika paljon vissylle. Ei niinkään limukalla. Maistaa vähän tuosta tölkistä vielä. Ai. Ei tää kyllä silleen mitenkään kauhia hyvää oo. Ei tää maistuu tosi semmoselle esanssiselle ja niinku jois jotain karkkia. Geneettisesti muunneltu happamuuden. Ai kyllä tässä on luonnollisia aromeja. Voi vaikuttaa haitallisesti lasten aktiivisuustasoon ja heikentää tarkkaavaisuutta. Jaha, tämä on semmoista juomaa sitten. No, mä en tiedä mitä mä annan tästä. Tää ei ollut silleen kauhean pahaa, mutta ei mitään lemppariakaan. No sen annetaan vaikka 2,5/5. Joo, näin tehdään. Kiitos kun olitte mukana. Nähdään seuraavassa videossa. Se on moro.